No niin, se riittää. Kiitoksia kaikille. Katsotaan vähän, mitä te olette sanonut aikaiseksi, eli viittaamalla saa sitten puheenvuoro. Otetaan sieltä vaikka Toki. Entä enää tiperia virheitä? No niin, kiitos Toki. Se oli mukava kuulla. Onko joku muu, joka haluaa vielä jakaa ajatuksia? En myöhästy enää. Loistavaa kuulla. Otetaan yksi vielä. Kuka haluaisi sanoa? Pinches, ota sä. Tän lisää maaleja.